No ihana. Kuka ihana? Ja mun leuka. Onks tää sun nenä? Tää on suu. Huuli. Tää on nenä. Joo. Tää on silmät. Joo. Tää on se takapää. Joo, se on mun korva. Älä korvaile. Takapää. Ette nyt zoomaile. Näyks mä sieltä? Se on mun nenä. Tää on sun suu. Nenä. Suu. Joo. Tää on sun leuka. Joo. Tää on sun silmä. Joo. Mitä sä teet? Ei se vittuja se minkään. Eikö sulla on kiva kosketa? Siellä kaikki tykkää koskitalon. Mä lähden kotiin, kun he puhutellaan. Mäkin lähden kotiin. Ei mikään pyörto. Se on Tuolla on kuskas. Voi vittu. Vittu jos mä ootas mennyt tonne mettään, sit ei ois löytänyt meitä. Eikö nyt kannata mennä tonne mettään? Sinne ja mettään. Oi. Kiitos, kyllä. Oli synkkä ja myrkky.